Yrittäjä, tunnistatko riskit liiketoiminnassa? Minä olen Eelis Salo, Rantalainen Audit Oy:stä. Tässä 3 taloudellista riskiä, jotka jokaisen yrittäjän tulisi tiedostaa. 1. Tilinpäätöksen puutteellisuus. Epätarkka tai puutteellinen tilinpäätös voi johtaa virheellisiin päätöksiin tai luottoluokituksen heikkenemiseen. Lisäksi se voi aiheuttaa ongelmia verotuksessa ja heikentää sidosryhmien, kuten sijoittajien ja rahoittajien luottamusta. Puutteellinen tilinpäätös voi vaikeuttaa rahoituksen saantia ja siten heikentää liiketoiminnan jatkumisen edellytyksiä. 2. Verotukselliset sudenkuopat. Virheellinen kirjanpito voi johtaa virheellisiin veromaksuihin, veronkorotuksiin tai jopa oikeudellisiin seuraamuksiin. Yrittäjänä sinun tulee olla ajan tasalla verolainsäädännön muutoksista ja varmistaa asianmukainen verojen raportointi. 3. Kontrollien puute. Epäselvät taloudelliset raportit ja huonosti määritetyt vastuut voivat kieliä heikosta johtamisesta ja heikoista kontrolleista. Nämä voivat edesauttaa väärinkäytösten syntymistä ja johtaa taloudellisiin menetyksiin. Kun tiedät tyypillisimmät taloudelliset riskit, niitä on helpompi hallita.